Nukkien joulu. Oli siellä kaksi nukkea. Siellä Nuuksion polulla. Ne koittivat minulle jutella, että olivat kuulleet huhua, että joulu on muka ainainen, myös kesäkaudella. Ja Jeesus siis ikuinen siellä heidän rinnalla. Joulutonttu siihen yhtyi, niihin syviin mietteisiin, ja puun oksalta lähestyi nukkien ajatuksiin. Hänkin oli kuullut sen joulupukilta, mutta harhaksi luullut, että se olisi vain tarua. Siellä mättään juurella oli joulun henki oiva, ja pukin hienossa asussa alkoi joulu nukeille tarinoida. On Jeesus tullut metsäänkin, ja elää myös meidän luona, jättäen kesään kaipuunkin, että on Jumalan luoma. Siellä polulla astellessa minä heidät tapasin. Oli joulu jo kutsussa, kun siitä nukeille juttelin. Siis yhdessä ja erikseen ovat kesä ja joulu. Tuovat nuket myös sen lähelleen. Oli heillä jo juhlan tuntu.